Jytylehti haastatteli julkisduunipalstalle näyttelijä Outi Mäenpäätä. Mäenpää on tunnettu muun muassa improvisaatioteatteri Stella Polariksesta. Mutta miten improvisaation ammattilainen selviää sana-assosiaatiosta? Outi, oletko valmis? Olen valmis. Anna tulla. Luottamus. Rakkaus. Ammattiliitto. Voima. Nainen. Mä sanon taas voima. Hyvinvointiyhteiskunta. Heikompien auttaminen ja tukeminen. Joukoturkka. Väkivaltaa, psyykkistä ja fyysistä. Sopimus. Luottamus, rakkaus. Improvisaatio. Vapaus. Jyty. Mä sanon tähän rakkaus. Pallo jytyllä.